Lovi on suomalaisessa perinteessä portti Tuonelan ja tämänpuoleisen todellisuuden välillä. Henkinen perinne on muistamista ja tietämistä. Tästä kertovat lukemattomien suiden laulamat, tulien äärellä kerratut tarinat, runot ja myytit. Siitä kuiskii kulttuurimme kieli ja kuvasto kaikkialla ympärillä. Perinteessä elää kertomus tietäjän loveen lankeamisesta, matkasta muinaisten väkien valtakuntaan. Sieltä hän hakee tietoa, jonka voi ajan ja kokemuksen kanssa kirnuta voimalliseksi tiedoksi, viisaudeksi. Maan uumenista, pimeyden kohdusta, luonnon ja loven syövereistä löytyy kirkkain valo.